Moi, mä aion tehdä teille kaikki vastaukset, minkä mä laitin Instagramiin, sen kuvan. Ja nyt aloitetaan se. Tietenkin mä katson toiselta puhelimelta, koska mä en oo kirjoittanut ne. Ja aloitetaan. Tino041. Mikä on sun lempimaa, missä tykkäät mennä enemmän? No jos mietitään, niin UCA. Tiedätkö te semmoista? Joo, UCA. Siitä mä tykkään. Ja sitten Leivi 090. Mikä on kivoin maailmassa? No mä sain sen. Se on se UCA. Ja Hassu _JR. McDonald's tai Hesburger. McDonald's. Mäkki. Ja Hassu JR, mikä on sun lempinimi? No, jos sanotaan... Ei mulla ole lempinimeä. Mutta ainakin kakkosluokalla mä tykkäsin Boss. Siksi mun nimi on elikkä Boss. Ja sitten toinen kysymys on Tino041. Ketä on sun paras kaveri? Vois sanoa kaikki. Levi, Ahmed, Tatu. Eikä ne kolme, mutta ette ehkä tiedä niitä. Converse tai Adidas. Converse. Ja taas Hassu JR. Converse tai Adidas, niin Converse. Fanta tai Cola. Fanta. Levi 090. Tykkäätkö Kik tai WhatsApp? Kik, siis WhatsApp, koska siellä saa olla tosi kauan, saa kirjoittaa. Ja sit Kikkis on tosi vaikeet vähän. Se on tosi vähän. Tino041. Muumite tai aikuisten te. Eikä se tarkoittaa sitä muumiteetä tai aikuisten tietä. Niin aikuisten tietä, koska muumitee. Mä tykkään kyllä muumiteestä, koska sitä mansikasta. Mutta mä tykkään ainakin enemmän siitä aikuisten tiestä. Ja Tino041. Pinkki tai sininen? Ei tarvitse kysyä, koska mä oon ihan poika. Tino041. Iphonen 6 tai Iphonen 5S? Iphonen 5S, koska se Iphonen 6 niin voi vääntyä heti helposti. Iphonen 5S. Laiva tai, siis Tino041. Laiva tai lentokone? Laiva. Vihaan lentokonetta. Ja Hassu JR. Missä kuussa olet syntynyt? Maaliskuussa. Hassu JR. Oreo tai Domino? Oreo. Levi 090. Mistä pelistä tykkäät? GTA V. Call of Duty Ghost. Call of Duty Black Ops 2. Zombista. Levi 090. Tykkäätkö PS3 tai Xbox on 360 PS3? Tykkäätkö Levi 090? Tykkäätkö PSP tai PS Vita? No PSP on vanha, niin PS Vita. Levi 090. Tykkäätkö GTA V tai Call of Duty Ghost GTA V? Tykkäätkö ihan Levi 090? Viimeinen kysymys, niin odottakaa mä poistin sen. Se on PS3 tai PS4. PS4. Koska GTAs voi silleen olla siellä GTAs sisällä pelaa ja sit voi ampua ja nähdä. Niin, elikkä tässä oli tää mun video. Ja tää on mun huone, jos näette sen.
Tässä oli tää mun video. Tykkäätkö videosta ja tilatkaa mun kanavaa ja minkä seuraamaan nimellä Boss Mikki 99 Instagramissa. Ja tässä oli tää mun video. Tykkäätkö videosta? Kiitos.